Seuraavaksi täällä kulttilavalla esitellään eläinlähtöisen journalismin opasta. Se Suomen eläinsuojelun viestinnän asiantuntija ja AD on tuottanut oppaan kaikille viestiöille, journalistille, kuvajournalisteille ja ammattikirjoittajille siitä, miten eläinlähtöisesti voidaan kirjoittaa ja viestiä eläinlähtöisesti. Sari Toivola haastattelee tietokirjailija ja toimittaja Anniina Vainio. Joo, hei, hyvää kirjamessupäivää teille kaikille. Ja tosiaan tänään puhutaan eläinlähtöisen journalismin oppaasta. Sari, sä oot tehnyt tämän kesällä ilmestyneen teoksen, johon on koottu käytännönlähtöisiä ohjeita eläinlähtöisestä viestinnästä medialan ammattilaisille ja kaikille eläimistä kirjoittaville. Me tiedetään, että media käyttää merkittävää valtaa, koska se muokkaa, ylläpitää, vahvistaa yleisiä eläinkäsityksiä ja asenteita. Niin mitkä on tämmöisiä tyypillisimpiä ongelmia, joita sä oot havainnut median muunlajisiin eläimiin liittyvässä uutisoinnissa, ja siis näillä muunlajisilla eläimillä viitataan muihin eläinlajeihin kuin ihmisen? Joo. Lähtökohtahan on monesti mediassa, kun uutisoidaan eläimistä, niin on se, että se näkökulma on ihmiskeskeinen. Eli se sitten pahimmillaan syrjäyttää sen eläimen siitä itseään koskevasta uutisesta tai aiheesta. Et se on ehkä semmoinen niin kuin selkein, mikä toistuu hyvin usein. Ja sitten on myöskin se, että eläimiä tuodaan niin kuin hyvin suppeasti ja yksipuolisesti esille. Ja niiden tavallaan välttämättä käyttäytymistä ei osata tulkita sillä tavalla kuin, niin kuin eläinlähtöisesti, vaan niille voidaan antaa sitten ihmisten niin kuin maailmasta tuttuja merkityksiä, mitkä sitten vaikuttaa siihen, että miten se viestin vastaanottaja sitten kokee sen eläimen ja millaisia asioita siihen yhdistää. Minkä tyyppisiä nuo merkitykset esimerkiksi voi olla? No esimerkiksi just kun nähdään esimerkiksi suurpeto-uutisoinnissa, niin on tämmöistä ihan selkeää niin kuin viholliskuvan rakentamista, eli tämmöistä vastakkainasettelua, että ihminen tai ihmisen omaisuus tai ihmisen hoidossa olevat eläimet on näiden suurpetojen uhreja. Sitten esimerkiksi vieraslaji-uutisoinnissa tämä näkyy, eli tein tässä just, panin merkille, kun kävin läpi tämmöisiä niin kuin meidän uutislehdistön niin kuin vieraslaji-uutisointia, missä julistetaan sotaa ja käydään sotaa vieraslajia vastaan, niin otsikoista ei välttämättä voi päätellä, että onko tämä vieraslaji eläin vai kasvi. Eli näin. Joo, purehdutaan kohta tarkemmin näihin muunlajisiin koskeviin puheen- ja esittämistapoihin kysymysten ja esimerkkien avulla, mutta puhutaan sitä ennen hieman tämän teoksen taustoista. Oppaan julkaisija on SCY Suomen eläinsuojelu, joka on Suomen suurin eläinsuojelujärjestö. Avaisitko sä lyhyesti sitä, että mikä tämän teoksen lähtökohta oli ja mistä te sait idean sen tekemisen? Joo, eli tavallaan se, että kun eläimethän eivät voi itse vaikuttaa tähän mediarepresentaatioon, eli siihen, että miten ne julkisuudessa esitetään. Eli kaikki se, että miten eläimet tulee esille tai on tulematta, niin se tapahtuu meidän ihmisten kautta. Ja sen takia meillä ihmisillä on vastuu kiinnittää tähän huomiota. Eli että se eläimen ääni, eläimen näkökulma tulee näkyviin ja kuuluviin meidän ihmisten kautta, koska ne eläimet itse eivät voi pitää omia puoliaan ja vaikuttaa siihen omaan julkisuuskuvansa. Niin tämä oli niinku se lähtökohta ja sitten myöskin se, että kun tässä viime vuosina on ollut inklusiivisesta journalismista paljon puhetta, eli mietitty, niinku, että miten, niinku, millainen yhteiskunta mediassa näkyy ja että kuinka media voisi tuoda esille yhteiskuntaa niinku kaikessa laajuudessaan ja monimuotoisuudessaan. Ja tämä keskusteluhan on ollut hyvin ihmiskeskeistä. Niin kuin tähän asti, niin me haluttiin sitten omalta osaltamme, niin kuin sanoit, niin Suomen suurimpana eläinsuojelujärjestönä, niin tuoda sitten laajentaa tämä inklusiivisuuden ja inklusiivisen journalismin ja inklusiivisen viestinnän niin keskustelu myös niin kuin muihin lajeihin kuin ihmiseen.
Kyllä, eli antaa ikään kuin ääni äänettömille. Juuri näin. Tässä teoksessa käsitellään muun muassa eläinlähtöisen journalismin näkökulmia, eläinlähtöistä viestintää, asiantuntija haastateltavan eläinlähtöistä valintaa ja muunlaisia eläimiä valonkuvauksen kohteena. Miksi tällainen teos on tärkeää julkaista juuri nyt? No siis, tämä, niin kuin just tuossa sanoin, niin tämä inklusiivisuuden ja inklusiivisen journalismin ja viestinnän keskustelu on ollut käynnissä tässä nyt muutaman vuoden, ja eri järjestöt ja tahot on sitten esimerkiksi laatinut omia oppaitaan sitten esimerkiksi sateenkaari-ihmisten huomioon ottamisen journalismissa ja siitä, että miten esimerkiksi vammaisista ja vammaisryhmistä pitäisi niin kuin uutisoida ja heitä niin kuin journalistisessa kontekstissa tuoda esille ja näin päin pois. Ja sitten myöskin se on selkeä nouseva trendi, että suomalaiset on koko ajan kiinnostuneempia eläinten hyvinvoinnista ja eläinten oikeuksista. Joten tätä niin kuin silmällä pitäen, niin nyt oli juuri oikea aika tälle, että tuodaan nämä eläimet mukaan tähän keskusteluun. Tässä oppaassa korostetaan paljon kielen ja sanavalintojen merkitystä, ja mä luen nyt seuraavaksi katkelman, joka saattaa jakaa mielipiteitä. Tämä teksti on Turun Sanomista vuodelta 2019. Varhaisaamuinen meri on vielä yön jäljiltä tyyni, kun kustavilaisen ammattikalastaja Jouni Niemisen rysähaavi jo koukkaa ensimmäisen satsin hopeanhohtoista kuoretta ylös kylmästä vedestä. Haavi vapauttaa sadat kuoreet sätkimään Niemisen itse kehittämän kalastuslautan laariin ja suuntaa sitten uuteen koukkaukseen. Tämä teksti on yksi teokseen poimituista esimerkkeistä, eikä kaikki välttämättä näe siinä mitään ihmeellistä, niin voitko sä valottaa sitä, että mikä tässä on ongelmallista? Joo, eli jos me lähdetään siitä, että mitkä on niitä journalismin niin kuin perimmäisiä tavoitteita ja perimmäisiä niin kuin, rooleja, niin mehän kaikki varmaan voidaan allekirjoittaa se, että journalismin ja journalistin tehtävä on välittää totuudenmukaista tietoa asioista ja tapahtumista. Ja sitten yksi näkökulma ja tämä eläinnäkökulma tähän on se, että onko tämmöinen niin kuin kalan niin kuin kivulias ja stressaava kuolinkamppailu, niin onko sen typistäminen tämmöiseksi fyysiseksi sätkimiseksi niin asioiden niin kuin totuudenmukaista kuvaamista. Et koska siellä on tosiaan kalalla tämmöisessä tilanteessa se sätkiminen siihen liittyy tämmöiseen kuivalle maalle joutumiseen niin kipua ja voimakasta stressiä. Niin se on tavallaan tästä häivytetty kokonaan pois. Ja sitten vielä tässä tulee se, että tämä on niinku saanut tämä ingressi niin hyvin runollisia ja jopa romanttisia, romantisoituja sävyjä, mikä sitten myöskin on, että sen lisäksi, että se eläimen kärsimys on häivytetty, niin sitten tämä tilanne on myöskin niinku romantisoitu, mikä on sitten sen eläimen kannalta kyseenalaista. Vakiintuneet kielenkäytön tavat rakentavat ja ylläpitävät käsityksiä siitä, millainen maailma on. On eri asia puhua esimerkiksi torjunnasta, poistamisesta tai hävittämisestä kuin tappamisesta. Oletko sä huomannut mitään eroa siinä, että millaista kieltä eri tiedotusvälineet käyttävät eläinuutisoinnissa? Siis joo, jos me mennään nyt esimerkiksi tämmöisen niin kuin otsikkotason analysointiin ja analyysiin, niin olen huomannut ja pannut merkille, että esimerkiksi iltapäivälehdistö niin käyttää, niin kuin esimerkiksi jos me puhutaan eläimiin kohdistuvasta väkivallasta, niin kyllä niin kuin iltapäivälehdistö puhuu niin kuin suuremmalla todennäköisyydellä asioista niiden oikealla nimellä, eli puhuu eläimen kohdistuvasta tai kohdistuneesta väkivallasta. Sitten taas tämmöiset niin kuin uutismediat niin saattaa sitten helpommin turvautua tämmöisiin niin kuin, kiertoilmaisuihin, niin kuin esimerkiksi epäasiallinen kohtelu, mikä sitten niin kuin tavallaan vähättelee ja häivyttää taas sitä ihmistoiminnan niin kuin vakavuutta ja raskauttavuutta ja vaikutusta siihen eläimeen. Että sitten taas toisaalta niin iltapäivälehdistö on sitten taas mun niin kuin tekemien havaintojen mukaan taas hanakampi sitten taas tarttumaan tämmöisiin niin kuin viraaleihin someilmiöihin, mikä sitten taas ei ole välttämättä eläimen kannalta aina se niin kuin ihanteellisin asia, eli hyvässä ja pahassa. Mistä sä luulet, että nämä erot johtuu? Varmaan siis siitä, että tämmöinen, niin kuin, että jos me puhutaan väkivallasta ja hakkaamisesta ja tämän tyyppisistä, mitä niin kuin esimerkiksi joissain
tilanteissa on näistä iltapäivälehdistön otsikoissa näkynyt, niin se niin kuin ehkä tälleen yleisellä tasolla ja vallitsevaan diskurssiin nähden, niin sitä ehkä voidaan pitää tämmöisenä vähän räväkämpänä niin kuin kielenä, mitä sitten taas voidaan pitää, että se sopii tämmöiselle iltapäivälehdistölle niin kuin paremmin, joiden niin kuin tavallaan täytyykin tehdä vähän tämmöisiä niin kuin lööppityyppisiä otsikoita, niin mun niin kuin tavallaan mun kokemus on, että se todennäköisesti liittyy tähän. Joo, kyllähän sellainen räväkkä kieli tietysti vetää ja kiinnostaa klikkaamaan jutun auki. Moni saattaa muistaa kesältä eräseen rusakkoon liittyvän tapauksen Helsingistä. Uutisotsikoissa puhuttiin esimerkiksi kauhua herättäneestä rusakosta ja raivokkaasta kauhua kylväneestä rusakosta. Tässä oppaassa alleviivataan, että toimittajan tulisi välttää yksipuolista eläinuutisia, eikä korostaa vain ihmisen ja muunlajisten eläinten konflikteja. Niin miksi tämä konfliktikeskeisyys on haitallista? Joo, siis tämä varsinkin monissa luonnoneläimiä koskevissa uutisissa, siis esimerkiksi suurpeto-uutisoinnissa, poikasia niin kuin hyökkäämällä puolustavista lokeista, kaupunkilokeista tai sitten niin kuin puistoihin kakkaavat valkoposkihanhet, niin se on hyvin semmoista niin kuin konfliktin hakusta, eli siinä niin kuin nämä luonnoneläimet maalataan ihmisen vihollisiksi, eli maalataan tämmöistä viholliskuvaa ja vastakkainasettelua, mikä sitten saattaa myöskin pahimmillaan vaikuttaa sitten myöskin ihmisten niin kuin asenteisiin ja käyttäytymiseen ihan niin kuin konkreettisesti niin kuin tämmöistä eläinvihaa lisäämällä. Ja sitten on myöskin se, että kun meillä niin kuin on nämä kaikki tämmöiset niin kuin luontokadot ja luonnon monimuotoisuuden vaalimiset sun muut on niin kuin tällä hetkellä tapetilla, niin siinä on sitten myöskin se, että tutkijathan on sitä jo niin kuin korostanut, että meidän pitäisi oppia niin kuin rauhanomaiseen rinnakkaiseloon luonnoneläinten kanssa, eikä pyrkiä hävittämään niitä. Niin sitten tämä tämmöinen viholliskuvan lietsuminen ja sen korostaminen, niin se ei ihan niin kuin käy yksin tämän kanssa. Ja sitten myöskin mitä tulee tuohon yksipuolisuuteen, niin se, että se on myöskin sitten korostaa tätä ongelmaa. Eli tavallaan, että ne näyttäytyy meille ihmisille, ne median kautta ne tietyt esimerkiksi luonnoneläimet, niin vaan sen kautta, että niistä uutisoidaan vaan silloin, kun ne on ollut osallisena johonkin tapahtumaan, mistä on ollut ihmiselle haittaa. Ja silloinhan ne näyttäytyy tämän käyttäytymisen kautta meille. Ja sen takia näitä eläimiä pitäisi näyttää, esittää myös niin kuin säännöllisesti semmoisissa tilanteissa, mihin ei liity mitään draamaa. Että ihmiset niin kuin hoksaisi sen niin kuin ihan konkreettisesti, että näiden luonnoneläinten elämä koostuu valtaosin muusta kuin ihmisten väijymisestä ja ihmisten niin kuin omaisuuden ja ihmisten hoidossa olevien eläinten niin kuin vaanimisesta. Joo, meidän vallitseva eläinkäsitys on hyvin nisäkäskeskeinen. Samaan aikaan, kun meneillään on luontokato, eli ihmisen toiminnallaan aiheuttama luonnon monimuotoisuuden romahdus. Ja käynnissä on nyt maapallon historian 6. sukupuuttoaalto. Useat lajit ovat katoamassa ihmisen toiminnan seurauksena. Mistä syystä tämä nisäkäskeskeisyys on sellainen asia, jota pitäisi välttää? No siis sehän tosiaan on meille ihan toisaalta evolutiivisista syistä ihan luonteva, että meidän on helpoin samastua toisiin nisäkkäisiin, kun ja kokee niitä kohtaan empatiaa, kun me ollaan nisäkkäitä itsekin. Mutta tavallaan sitten se, että se kuitenkin niin kuin sitten kaventaa tätä meidän niin kuin eläinkäsitystä, jos me ajatellaan, että eläimet on yhtä kuin, niin kuin tai semmoiset eläimet, jotka meidän empatian piiriin kuuluu, niin on yhtä kuin toiset nisäkkäät. Eli tavallaan se, että jos me mennään ihan vaan tähän niin kuin selkärankasiin, niin me niin kuin voidaan havaita, että esimerkiksi kalat, niin ne on esimerkiksi mediassa sekä sanojen, kielen että kuvien tasolla niin hyvin helppo etäännyttää ihmisistä ja ihmisten tunteista, koska ne on evolutiivisesti sen verran kaukana meistä. Ja puhumattakaan sitten niin kuin selkärangattomista, joiden kyvyistä, tuntoisuudesta, kognitiosta saadaan koko ajan uutta tutkittua tietoa, mutta sitten tavallaan näyttäytyy meille sitten tämmöisinä niin kuin tunteettomina ja niin kuin tahdottomina robotteina. Ja sitten myöskin se, että mitä tulee tuohon luontokatoon, niin myöskin tämä nimenomaan ja luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen ja sen estäminen ja hidastaminen, niin nimenomaan tarkoittaa sitä, että meidän täytyisi nyt katsoa makrotasolle, eli just niihin selkärangattomiin hyönteisiin, hämähäkkeihin, koska selkärangattomat muodostavat valtaosan meidän maailmanpallon eläimistä. Ja tavallaan se, että okei,
noita varsinkin noita pölyttäjiä on jonkun verran niin kuin lajitasolla käsitelty kyllä mediassa, mutta sekin on yleensä ihmiskeskeinen se näkökulma. Eli ajatellaan, että jos ei ole pölyttäjähyönteisiä, niin ei ole ihmisille ruokaa. Nämä on yleensä ilmasto- tai ympäristöuutisia. Ja ne keskittyy lajinsuojeluun. Mutta miten me päästään siihen, että me nähtäisiin ne hyönteiset hämähäkit myös yksilöinä, ja, niin kun, ja että niistä voitaisiin uutisoida puhtaasti eläinuutisina. Että nyt ne jää sitten, että kun tehdään jotain uusia tieteellisiä löytöjä jonkun vaikka hyönteislajin kognitiosta tai näin, niin siitä voi tulla joku yksittäinen tiedeuutinen, mutta siihen se sitten jää. Niin miten me päästäisiin siitä sitten, että myös siihen yksilön itseisarvosta kumpuavaan suojeluun myös näiden niin kuin selkärangattomien osalta? Mulla esieläimiä ei voi haastatella samaan tapaan kuin ihmisiä, minä tässä nyt haastattelen sinua, niin ne eivät voi siis puhua omasta puolestaan, mutta silti niiden ääni pitäisi tämän teoksen mukaan tulla kuulluksi eläimiä muunlajisia koskevassa keskustelussa. Tässä oppaas puhutaan paljon asiantuntijan eläinlähtöisestä valinnasta. Mitä se eläinlähtöinen valinta tarkoittaa ja miksi ylipäätään on tärkeää, että kuka mediassa pääsee puhumaan muunlajisista eläimistä? Joo, eli siis tässähän nyt niin kuin tavallaan lähtökohtana on se, että journalisti, joka kirjoittaa ammatikseen mahdollisesti laajastakin skaalasta eri aiheita, niin ei välttämättä itse ole, voi niin kuin tietää kaikesta kaikkea, mistä niin kuin kirjoittaa tai viestii, niin silloin se, ketä haastatellaan siihen juttuun, niin se monesti määrittää sen myöskin hyvin pitkälti sen koko jutun sävyn ja näkökulman. Ja myöskin tässä on se, että monesti haastatellaan eläinaiheissakin elinkeinojen, eläinharrastusten, teollisuuden edustajia, joilla sitten tämä niin kun näkökulma eläimiin on, tämä tapahtuu tämän välinearvon kautta. Ja sitten jos toimittaja sattuu olla sellainen, että hänellä ei ole henkilökohtaista niin kun aikaisempaa tietoa tai kokemusta tästä eläinlajista, niin hän saattaa sitten sellaisenaan omaksua tämän haastateltavan niin kun käyttämän kielen ja toistaa sitä sitten läpi sen jutun, niin kun myös niiden haastateltavan suorien sitaattien niin kun ulkopuolella. Ja sitten myöskin tämä, mikä niin kuin, mitä niin kuin tuntuu, että pitää niin kuin korostaa, niin on se, että henkilöllä on luottamustehtävä jossain tämmöisessä niin kuin eläinalan järjestössä tai harrastus- tai etujärjestössä, niin se ei automaattisesti tee tästä henkilöstä niin kuin sen eläimen niin kuin hyvinvoinnin tai käyttäytymisen asiantuntijaa. Eli tämä on mun mielestä myöskin hyvin vaarallista, koska siinä on sitten mahdollista, että kun nostetaan asiantuntija-asemaan tämmöinen henkilö, niin hänellä on sitten myöskin tämä tämmöinen niin kuin asiantuntijan auktoriteetti, millä hän pahimmillaan lausuu niin kuin vanhentuneeseen tai ei tutkittuun tietoon perustuvia näkemyksiä niin kuin jostain asiasta sitten, mistä hänellä ei välttämättä olisi sitten oikeasti niin kuin pätevyyttä lausua. Ja sitten kun se tehdään asiantuntijan ominaisuudessa, niin silloin aina sitten niin kuin enemmän niin kuin auktoriteettia sitten siihen lukijaan. Sä mainitsit tuossa välinearvona, tässä oppas kehotetaan välttämään muunlaisia eläimiä esineellistävää kieltä. Otetaan taas esimerkki mediasta. Viime elokuussa uutisoitiin, että kouluratsiasta ja Henri Ruosten hevosen kaulasta löytyy pistojälki heinäkuussa 2022. Helsingin Sanomat otsikoi yhden aihetta koskevista jutustaan näin. Huippuhevosen kaulalta löytyy salaperäinen pistojälki ja Henri Ruosten menetti miljoona sijoituksensa. Rahojaan hän ei saa takaisin. Ylellä taas oli tällainen otsikko. Henri Ruoste omisti miljoonien eurojen arvoisen hevosen. Yhtenä yönä eläin vahingoittui mystisesti, eikä kukaan vieläkään tiedä, mitä tapahtui. Mitä sä ajattelet näistä otsikoista ja miten niitä ehkä voisi muuttaa eläinlähtöisemmiksi? Niin siis, mullehan tuli näistä otsikoista semmoinen niin kuin ensivaikutelma, että tässä on nyt kyse siis vastaavasta kuin että joku olisi käynyt puhkomassa tuon Rovanperän kallista ralliautosta renkaat. Eli tavallaan se, että sitä että kun tässä oli kyse siis semmoisesta niin kuin sabotaasiepäilystä, mistä on aiheutunut sille hevoselle niin kuin pitkäkestoisia, ellei jopa pysyviä niin kuin terveyden ja hyvinvoinnin heikentymiä. Ja sitten tätä aihetta, niin kuin, sitä traagisuutta korostettiin niin kuin sitä kautta, että sen tämän niin kuin oletetun sabotaasin myötä niin sen hevosen niin kuin rahallinen arvo suli pois ja sen niin kuin kilparatsastajan kannalta niin kuin harmillinen niin kuin suorituskyky heikkeni. Eli se oli niin kuin suoraan sen niin kuin, että mitä niin kuin sen välinearvon eli rahallisen arvon ja sen niin kuin hyödyn sille ihmiselle, mitä kautta niin kuin, että minkä takia niin kuin perusteltiin, että on huono asia. Ja sitten se niin kuin jäi vähän niin kuin
tai hyvin paljonkin taka-alalle, että se on ollut se hevonen, joka on siitä oletetusta sabotaasista maksanut niin kuin omalla hyvinvoinnilla ja terveydellä kuitenkin sen niin kuin kalleimman hinnan. Tässä oppas puhutaan myös keinotekoisesta jaosta ihmisiin ja eläimiin, eli meihin ja niihin. Ja se mahdollistaa oppaan mukaan ihmisen muunlaisiin eläimiin kohdistuvan sorron ja toiseuttamisen, mutta se voi vaikuttaa myös ihmisten väliseen kanssakäymiseen, niin miten? No siis jos me ajatellaan esimerkiksi sitä niin kuin retoriikkaa, mihin esimerkiksi rasismi tai misogynia eli naisviha perustuu, niin sehän perustuu hyvin niin kuin pitkälti siihen, että aluksikin jaetaan ihmiset meihin ja niihin. Ja sitten niin kuin arvokkaampiin ja niin kuin vähemmän arvokkaisiin. Ja siihen liittyy myös monin paikoin tämmöistä niin kuin eläimellistämistä. Eli esimerkiksi se, että sä voit kutsua toista lehmäksi loukkaamistarkoituksessa, niin sehän kertoo siitä, että se, että sä voit niin kuin rinnastaa ihmisen eläimeen ja niin kuin loukkaamistarkoituksessa. Ja sitten sä voit rinnastaa ihmisen eläimeen jopa niin kuin sillä tavalla, että sä viet siltä niin kuin ihmisarvon, niin sehän kumpuaa siitä, että me ajatellaan, että eläimet on vähemmän arvokkaita kuin me ihmiset. Eli tavallaan kaikki liittyy kaikkeen. Millä mielin sä seurasit tätä eläinsuojelulain uudistusta, koska siinähän pohdittiin just tätä eläimen itseisarvoa ja kirjataanko se mukaan? Joo, ja sitten tavallaan se, että oikeastaan mä en pidä sitä edes niin kuin olennaisena, että onko se kirjattu siellä sinne vai ei, jos vaikka se olisikin kirjattu, niin jos se tarkoittaa sitä, että se ei näy käytännössä, tai että sitten voidaan tehdä silleen, että joo, eläimellä on itseisarvo, mutta sitten se, siitä voidaan poiketa näin ja näin ja näin. Et, ja niin kuin tavallaan se, että kun perustuslaissa on määritelty elinkeinovapaus, niin se menee niin kauan kuin meillä ei ole eläinten oikeuksia perustuslaissa, niin se ihmisten oikeudet ja ihmisten niin kuin, taloudelliset intressit menee niin kuin eläinten hyvinvoinnin edelle. Eli nythän meillä on kansalaisaloite, Suomen eläinoikeusjuristit ansiokkaasti sen käynnisti ja vei maaliin. Eli meillä on nyt sitten on menossa täällä Suomessa eduskunnan käsittelyyn kansalaisaloite eläinten oikeuksien saattamisesta Suomen perustuslakiin. Eli jos me sinne saadaan jotain sanaa, niin sitten sillä voi ollakin jotain painoarvoa, näin koen. Joo, kyllä. Mielenkiintoista nähdä, mitä sille käy. Muunlaiset eläimet on mediassa monella tapaa visuaalisesti läsnä. Moni kuulija on saattanut katsella sosiaalisessa mediassa eläinvideoita tai kuvia, jossa esimerkiksi kissa tai koira on puettu hassuihin vaatteisiin. Joku on saattanut myös tietämättömyyttään nauraa eläimen käytökselle, joka näyttää ehkä hauskalta, mutta saattaakin oikeasti viitata kipuun. Jos ajatellaan ihan perinteistä mediaa, niin mitkä on semmoisia tyypillisimpiä ongelmia, joita esiintyy median julkaisemissa kuvissa muunlaisista eläimistä? No siis yksihän on just esimerkiksi se, että noi uutis- ja iltapäivämediat ja lehdistö niin tarttuu joissain määrin noihin, eli niin kuin just noihin some-ilmiöihin, ja ei vaan anna niin kuin lisänäkyvyyttä niille somevideoille ja some-ilmiöille, mihin voi sisältyä eläinten kannalta haitallisia elementtejä, vaan antaa niille myös journalistisen legitimiteetin, eli niin kuin, että tämä on ok, tämä on hauskaa, tämä on kivaa. Ja mun havaintojen perusteella niin näihin tämmöisiin uutisiin, missä nostetaan joku, tai sitten just joku lukijan video, missä sitten annetaan myös sille lukijalle ääni määritellä se sävy, niin harvemmin siihen semmoiseen uutiseen sisältyy mitään varsinaista kritiikkiä. Joku asiantuntija niin kuin yhden virkkeen mittainen tai parin virkkeen mittainen voi olla siellä lopussa niin kuin kuriositeettina, mutta että niin kuin niitä ilmiöitä niin kuin esitetään semmoisessa niin kuin parhaimmillaankin neutraalissa valossa tai jopa positiivisessa valossa. Ja sitten myös, kun nyt on joitain, niin kuin, että esimerkiksi Hesarissa ja Ylekin on muistaakseni julkaissut tämmöisiä sitten erillisiä kriittisiä artikkeleita, missä sitten sanotaan, että niin kuin lukija ohjeistetaan suhtautua somevideoihin kriittisesti, eli vastuutetaan se viestin vastaanottaja siitä, että suhtaudu kriittisesti, niin toivoisin myöskin, että toimituksissa otettaisiin tämä vakavasti ja mietittäisiin sitä, että millä kynnyksellä lähdetään näihin some-ilmiöihin, koska sitten sillä ajan annetaan taas enemmän yhteiskunnallista hyväksyttävyyttä, kun julkaistaan journalistisessa julkaisussa. Sitten on esimerkiksi se, että välttämättä ei tunnisteta kuvassa olevan eläimen negatiivisia tunteita ja saatetaan kehystää sitten niin kuin kärsivien
tai hyvinvointiongelmista kärsivien eläinten kuvia sillä tavalla, että niin kuin positiiviseen valoon tai positiiviseen kehykseen. Esimerkiksi tässä ihan pari viikkoa sitten niin tuli Yleltä tämmöinen lyhyt MOT-dokumentti, missä ääniraidassa puhuttiin niin kuin siitä, että kuinka tärkeää niin kuin kalakantojen suojelu on. Ja sen puheenvuoron taustalla oli lähikuvaa veneen kannella happea haukkovista lahnoista. Eli tavallaan, niin kuin, että ei tunnisteta näitä. Ja sitten kolmas on se, että ne on hyvin harvat eläimet, jotka pääsee yksilöinä esiin kuvissa. Eli ne tosi paljon on sitten semmoisia kuvia, missä eläin näyttäytyy niin kuin lajinsa edustajana tai pahimmillaan niin kuin osana tämmöistä hahmotonta ja tunnotonta biomassaa. Joo, täytyy tunnistaa, että eläinvideosta Helsingin Sanomien kirjoitin kollegan Tuija Sorjasen kanssa just alkuvuodesta jutun, ja silloin pohdittiin hirveästi sitä, että upotetaanko siihen näitä videoita, mutta päädyttiin siihen, että ei haluta niin kuin lisää näkyvyyttä niille, koska ne oli niin kuin viraaleita jo siinä vaiheessa. Kiitos vastuullisesta päätöksestä. Kyllä, näitä kannattaa pysähtyä miettimään. Meillä ihmisillä on tapana liittää muunlajisiin eläimiin stereotyyppisiä oletuksia ja ominaisuuksia. Susi esimerkiksi kuvaillaan usein pelottaviksi ja uhkaaviksi, rottia tautipesäkkeiksi, kissat on laiskoja, mukavuudenhalusia ja itsekeskeisiä. Niin miksi tällaiset eläinstereotypiat on sun mielestä ongelmallisia? Joo, siis jos me lähdetään siitä, että mehän tiedetään, että se, että mikä käsitys ihmisellä on sen eläimen esimerkiksi kognitiivisista kyvyistä ja tämmöisistä ominaisuuksista, niin se vaikuttaa siihen, että miten me niin kuin kohdataan se eläin, miten me kohdellaan sitä. Ja sitten taas me tiedetään, että mitä vahvempi käsitys ihmisellä on siitä, että minkälainen joku tietty eläin on, niin sitä vaikeampi sitä käsitystä on päästä niin kuin muuttamaan esimerkiksi tutkitun tiedon niin kuin mukaiseksi tai tutkitun tiedon avulla. Niin sitten kun me esimerkiksi tiedetään, että millaisena rottaa vaikka tyypillisesti pidetään, ja sitten mitä tutkittu tieto sanoo, että rotta on niin kuin esimerkiksi kognitiivisesti todella kehittynyt, niin tavallaan, niin, ja sitten se, että kun meillä on se ensimmäinen ajatus on se, että hyi hitto, niin kyllähän se varmasti sitten vaikuttaa siihen, että jos me kohdataan meidän vaikka talon nurkalla rotta, niin mikä se reaktio on ja millaiseen niin kuin täyttäytymiseen se johtaa. Eli halutaan päästä siitä rotasta eroon ja viritetään sitten kaikki ansat ja myrkyt sinne. Niin tavallaan tämän takia niin tämmöisiä stereotypioita, mitkä ei niin kuin perustu, ne ei perustu niin kuin, niin sen eläimen todellisiin ominaisuuksiin, vaan niihin ominaisuuksiin, mitä me ollaan sille eläimelle annettu niin kuin ulkopuolelta. Ja sitten mitä vahvempia ne on, niin sitä vaikeampi niitä on muuttaa. Tuossa teoksessa oli myös iso osuus suteen liittyvistä stereotypioista, niin kerrotko vähän siitä, että... Joo, siis mitä nyt susi uutisoinnista niin tiedetään niin kuin Suomen osalta ja suomalaisen lehdistön ja tämmöisen niin kutsutun valtamedian osalta, niin mehän tiedetään, että susi uutisoinnin sävy on pehmentynyt. Mutta edelleen metsästäjät on ne, joiden näkemykset ja lausunnot niin nostetaan herkimmin otsikkoon. Ja sitten taas, jos on haastateltu jotain niin kuin tämmöistä NS-maltillista niin kuin tutkijatahoa tai asiantuntijaa, niin se hänen näkemys sitten typistyy semmoiseksi kuriositeetiksi sinne jutun loppuun. Ja me tiedetään nykyään, että se tapa, millä me varsinkin noita niin kuin nettiverkkouutisia kulutetaan, niin on hyvin semmoista nopeatemposta. Ja niin kuin pahimmillaan luetaan siitä vaan se otsikko siitä uutisesta ja muodostetaan sitten käsitys siitä asiasta sen otsikon perusteella. Niin sen takia se on ongelma että vaan yhden tyyppiset ja sitten vielä tämmöiset niin kuin hyvin... Niin kuin, miten nyt kauniisti muotoilisi, susikriittiset näkemykset, että ne sitten kuitenkin, ja tämmöiset niin kuin raflaavat, jos näin voi sanoa, niin ne pääsee sitten herkemmin siihen niin kuin paraatipaikalle edelleen. Kriittisyys on tärkeää, että toimintaa voi kehittää, mutta myös myönteinen kehitys on syytä huomioida, niin millä osa-alueella sun mielestä media on parantunut muunlaisia eläimiä käsittelevää viestintää viime vuosina? Joo, siis mä oon pannut merkille, että meillä on noissa isoissa lehtitaloissa niin joitain niin kuin ihan
älyttömän hyviä, niin kuin tästä näkökulmasta tarkasteltuna, älyttömän hyviä toimittajia. Ja sitten myöskin toivon tietysti, että se, että mitä he nyt yksittäisinä toimittajina siellä niin kuin, toimituksissa edustavat, että siitä tulisi valtavirtaa lähitulevaisuudessa. Ja sitten myöskin, mikä on ilahduttava ilmiö, niin meillähän on tämmöisten niin kuin isojen niin kuin mediainstituutioiden ulkopuolella niin kuin journalistisia toimijoita. Esimerkiksi voin nyt ihan nimeltä mainita toimittaja Jenna Lehtonen, jolla on koira haudattuna niin kuin projekti, niin hän on ammattijournalisti. Ja että on myös tämmöistä niin kuin, tämmöisten isojen toimijoiden niin kuin ulkopuolella tapahtuvaa niin kuin eläinjournalismia ja tämmöistä niin kuin liikehdintää selvästi tapahtumassa ja tapahtunut. Mitkä olisi sun mielestä semmoisia niin kuin suurimpia kehityskohteita, joita nyt seuraavaksi haluaisit nähdä, että missä media petraisi? Joo, no tietysti mulla on ehkä vähän nyt tälleen niin kuin tämmöinen oma agenda tässä taustalla, mutta toivoisin, että kun mä tiedän, että toimitukset ja niin kuin lehtitalot niin kouluttautuu hyvin matalalla kynnyksellä, niin kuin esimerkiksi kouluttaa niin kuin henkilöstöään ja itseään niin kuin esimerkiksi just niin kuin tämmöisen niin kuin sateenkaari inklusiivisempaan tai tämmöiseen niin kuin journalismiin, niin mä toivon, että jossain vaiheessa niin olisi niin kuin itsestään selvää, että kouluttauduttaisiin myös tähän eläinlähtöiseen journalismiin, että se olisi semmoinen niin kuin ammatillisen niin kuin täydennyskouluttautumisen semmoinen niin kuin houkutteleva kohde, että koska sieltä se sitten lähtee, että koska journalismi on instituutiona niin kuin tällä hetkellä hyvin ihmiskeskeinen, se on tarpeellinen niin kuin journalismin laadun ja luotettavuuden niin kuin varmistamiseksi. Mä en sitä missään nimessä kiistä, mutta se on auttamatta. Me puhutaan journalistin vastuusta, niin me puhutaan journalistin vastuusta toisille ihmisille. Mutta sitten kun se vielä on, ne eläimet on se hiljainen enemmistö, jolla ei ole mitään mahdollisuutta itse edustaa itseään, niin toivoisin, että nämä tämmöiset vastuukysymykset niin laajentuisi myös koskemaan. Ja joissain määrin tiedetään, että puhutaan näistä ei-ihmissidosryhmistä, esimerkiksi luonnosta ja ympäristöstä ja ilmastosta, mutta että sitten mentäisiin siinä vielä sinne niin kuin yksilötasolle, että ollaan vastuussa myös yksilötasolla niille muunlajisille. Miten se voisi tapahtua? Niin, no mä niin kuin ehkä, nyt on selkeästi trendit tosiaan, esimerkiksi Sitran Megatrendit 23 selvityksessä nousi yhtenä nousevana trendinä esille se, että suomalaiset on koko ajan kiinnostuneempia eläinten, niin kuin kansalaiset, eläinten oikeuksista ja eläinten hyvinvoinnista. Eli tavallaan se tarve voi kummuta myös, että koska se, että eläinten asioihin vaikuttaminen tapahtuu aina ihmisten kautta, niin tavallaan se, että suomalaiset yhä enenevissä väärin niin on kiinnostuneita, niin totta kai sitten varmaan on näille siis medialle myöskin semmoinen tietynlainen niin kuin kannustin myöskin sitten vastata tähän muuttuneeseen, niin kuin kansan muuttuneeseen niin kuin tahtoon ja vastata sitten ja tehdä lukijoita kiinnostavia juttuja. Niin voi sitten toivon mukaan palvella myös sitten muunlajisia tätä kautta. Joo, viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin tietää, että jos sulla olisi valta päättää, että minkälaista journalismia muunlajisista eläimistä tehtäisiin Suomessa tulevaisuudessa, niin millaista se olisi? No varmaan mä oon tässä toistanut itteeni aika paljon, mutta mä toivoisin, että me voitaisiin siis tuoda sitä eläinyksilön näkökulmaa. Ja sitten myöskin sitä, että toimittajilla olisi niin kuin kyky niin kuin arvioida esimerkiksi sen eläimen käyttäytymistä. Ja just niin kuin, että jos on kuvassa on eläin tai sitten hän on tekemässä paikan päällä jotain haastattelua, mihin liittyy sitten eläimen niin kuin havainnointi, että hän osaisi sen sanottaa niin kuin sillä tavalla, että ei puhuttaisi niin kuin hevosen käyttäytymisestä, pelkokäyttäytymisestä tai kipukäyttäytymisestä niin kuin kiukutteluna tai näin, että osattaisiin tai niin kuin typistettäisiin sitä kalojen sätkimistä pelkäksi fyysiseksi sätkimiseksi, vaan tunnistettaisiin ja osattaisiin nimetä ne ja kehystää se kuva sen mukaan, tiedetään mitä tunteita siellä vaikuttaa. Tai sitten ei voi olettaa, että yksi toimittaja tietää kaikesta kaiken, että olisi sitten verkosto käyttää myöskin asiantuntijoita siinä niin kuin
niin kuin esimerkiksi eläinten käyttäytymisen ja hyvinvoinnin asiantuntijoita siinä niin kuin sitten sanottamaan sitä käyttäytymisen niin kuin, taustasyitä. Niin tämä olisi ehkä se niin kuin yksi semmoinen. Ja tietenkin se kouluttautuminen ja se maailman avartuminen ja tämmöinen, niin ne olisi ehkä semmoiset lähtökohdat. Toi on musta jos saa vielä kysyä tuosta jatkokysymyksen, kun sanoit, että olisi tärkeää tuoda se eläinyksilön näkökulma, niin miten se voisi käytännössä siis tapahtua? No varmaan mä toivoisin, että esimerkiksi, että kun me puhutaan vaikka lajinsuojelusta, niin me voitaisiin niin kuin sitä, että sen sijaan, että me kerrotaan, että millainen tämä eläin on lajina, niin me voitaisiin ottaa sieltä joku yksilö, josta me sitten kerrottaisiin ja sitten lähestyttäisiin sitä asiaa niin kuin sitä kautta, että se eläin on itseisarvo, sillä on yksilön itseisarvo. Ja kun me puhutaan, että luonnolla on niin kuin itseisarvo, josta pitäisi suojella sen itseisarvon takia, niin myöskin se, että me tiedostettaisiin, että se luonto koostuu lajeista ja lajit, eläinten osalta lajit koostuu yksilöistä. Eli tavallaan, niin, ja koska jos me mietitään, mä sanon nopeasti vaan tämän, että jos me mietitään sitä, että että ihmisellä on niin kuin, yksilöllinen niin kuin käsisuhde koirayksilöön, niin se saattaa sitten herättää ihmisen halun niin kuin, suojella koiria kollektiivisesti. Ja koira nyt on tämmöinen ääriesimerkki, niin kuin, kun se on niin erityisasemassa meillä, mutta että tavallaan että se, että meillä on käsitys jostain eläimestä yksilötasolla, ja mä koetan, että meillä on jonkunlainen side yksilöön, niin se voi myöskin auttaa sitten toimipontimena suojella sitten lajeja laajemminkin. Joo, meillä olisi aikaa vielä yleisökysymykselle. Onko yleisöllä jotain kysyttävää? Joo, kiitoksia hyvästä keskustelusta. Täältä yleisön suunnasta voisin luontevasti esittää kysymyksen siitä, että mikä olisi sun viesti tänne meidän yleisön suuntaan, että mitä meidän kuuluisi ottaa huomioon tai olisi hyvä ottaa huomioon ja miten niitä uutisia pitäisi lukea? No tietysti ehkä mitä mä tohon sanoisin, niin on se, että tietenkin mediakritiikki on aina, aina hyvä asia ja just se, että miettii sitten kanssa sitä, että no riippuu nyt mistä uutisoinnista on kyse, mutta että miettii sitä, että jos sieltä tulee tavallaan, niin mitä mä nyt tuohon sanoisin, että ehkä siis semmoinen tietynlainen, niin kuin, että ei niin kuin, jos tulee tämmöinen niin kuin vaikka suurpeto että, tai vieraslaji, että siellä ja täällä ja tuolla on julistettu sota vieraslajeja vastaan, mikä on mun mielestä jo aika raju vertauskuva, niin tavallaan, että jos se herättää tunteita, niin kuin semmoinen, niin kuin varmasti toihan on ihan luontainen reaktio, että jos lukee, että nyt on julistettu sota supikoiraa vastaan jossain tuolla, niin ensimmäinen reaktio on semmoinen, että hyvä ihmiset, tappakaa ne kaikki. Niin tavallaan, että sen pystyy saamaan niin kuin itsensä tavallaan siihen, niin kuin, koska tämä on hyvin niin kuin just nimenomaan värittynyt, mä otan nyt nämä vieraslajit ja suurpedot tähän, että mennään sen tunteen mukana. Ja mitä varmasti uutisointi niin kuin lisää, ja tämä tämmöinen konfliktinhakunen uutisointi, niin tavallaan, että pystyisi siinä niin kuin hetken, ennen kuin nyt minä menen someen kirjoittamaan, niin pystyisi siinä välissä niin kuin vähän tarkastelemaan, että mistä tämä mun tunne nyt kumpua. En sano, että sinulla heräisi, vaan ylipäätään, kun olen itse myös tuolla somessa aktiivinen, niin olen tehnyt tiettyjä havaintoja, että miten toi median uutisointi saattaa sinne heijastua, että on niin kuin ihan omia Facebook-ryhmiä, susiviharyhmiä ja tämmöistä, niin tavallaan, että jos se herättää tunteen, niin pysähtyy sen äärelle ja miettii, niin kuin, että ja sitten niin kuin tiedostaa sen, että tämä on kehystetty, toimittaja kehystää aina, toimittajalla on niin kuin, oikeus kehystää, eli päättää, että mistä näkökulmasta sitä juttua niin kuin tuo esille. Ja että sen tiedostaa, että vaikka journalismi pyrkii objektiivisuuteen, niin se ei ole niin kuin välttämättä se koko totuus, niin tavallaan se, että sitten jos siinä on selkeä kehys, että on tämä vihollisasetelma, niin osaa myös vähän ajatella sen ulkopuolelta myös ja miettiä, että riittääkö se syyksi vihata susia, että susi söi punahilkan mummon joskus keskiajalla yhdessä tarinassa, niin ehkä tämmöinen viesti. Joo, ja toi tunteiden nostaminenhan on hyvä pointti, koska se ruokkii
mediakin tykkää käyttää tällaisia konfliktihakkutisia ja tunteita herättäviä otsikoita esimerkiksi just sen takia, koska ne kiinnostaa ihmistä. Ja juuri tämä logiikka, jonka toit tässä esiin, että sit herkästi mennään sinne someen kertomaan se mielipide, kun on saatu se tunne, joka on voimakas, niin herätettyä. Et siinäkin suhteessa tämä opas on tärkeä, koska olisi tärkeä ei pelkästään ajatella niitä klikkejä, vaan myös miettiä, että mitä seurauksia sillä omalla toiminnalla on. Näin, juuri näin. Joo, onko jotain muuta kysyttävää? No, siinä tapauksessa mä kiitän Sari sua mielenkiintoisesta keskustelusta ja kiitos että olette tehnyt tämän oppaan. Kiitos.